Moikka, mun nimi on Hakolan Marika ja mä vastaan vapaakirkollisesta lapsi- ja varkkityöstä. Ja mä oon Tommi Koivunen ja mä vastaan nuorisotyöstä. Me ollaan huolissaan tän ajan lapsista ja nuorista. Ja me toivotaan sitä, että me yhdessä seurakuntien kanssa voitaisiin olla tekemässä jotakin tämän asian eteen. Ja me ollaan kuvattu tämmöistä videoa, joka kertoo siitä Vapis 316 kristillisestä kasvatusohjelmasta. Ja tässä ohjelmassa ei ole kyse mistään uudesta työmuodosta, vaan siinä on kyse siitä, että nykyiset työmuodot laitetaan palvelemaan yhteisiä päämääriä, niin että seurakunnat ja perheet yhdessä kasvattaa tämän uuden Jumalan rakastavan sukupolven. Ja tällä videolla sä tulet näkemään sen, että miksi se perustuu Raamattuun, miksi me toteutetaan se yhdessä ja millaisia päämääriä me ollaan laitettu. Ja tällä videolla sä näet myös sen, että miten se käytännössä voi sun seurakunnassa toteutua ja myös sun seurakuntas perheissä toteutuu. Ja me ollaan innoissaan tästä jutusta ja halutaan, että sä tulet mukaan toteuttaa tätä asiaa yhdessä. Tuu mukaan. Vapis 316 on kristillinen kasvatusohjelma ja se on suunnattu 3–16-vuotiaille. Ja tässä kaikessa me halutaan pitää esillä Jumalan sanaa ja tämä kaikki toiminta myöskin pohjautuu Jumalan sanalle. Me halutaan, että lapset voi oppia tuntemaan tämän Raamatun Jumalan sellaisena kuin se on kirjoitettu ja myöskin oppia noudattamaan hänen tahtoansa elämää sellaista elämää kuin Jumala on tarkoittanut. Me ei haluta, että lapsista tulee jotakin kirjaviisaita, vaan että se tulee aidosti ja rohkeasti sieltä lasten elämästä esille, se mitä he ovat saaneet nähdä Jumalasta. Ja Raamatun sana myöskin käskee vanhempia kertomaan niistä Jumalan teoista lapsille ja lasten lapsille. Ja myöskin Raamatussa käsketään, että me lähdetään kaikkeen maailmaan ja kerrotaan niitä Jumalan tekoja. Ja me halutaan noudattaa tätä Jumalan antamaa tehtävää ja käskyä. Me halutaan pitää myöskin Raamattu sillä tärkeällä sijalla, ettei me unohdeta ja jätetä sitä syrjää, vaan halutaan pitää niitä arvoja ja niitä asioita esillä kaikessa siinä toiminnassa, missä me ollaan. Ja mä toivon, että Jumalan sana saa aidosti levitä lasten keskelle niin, että he oikeasti oppii tuntemaan Jumalan, rakastavana Jumalana. Kristillinen kasvatustehtävä on perheiden ja seurakunnan yhteinen juttu. Ja me kaikki, jotka uskotaan Jeesukseen, ollaan osana tätä seurakuntaa. Tämä ei siis tarkoita sitä, että kasvatustehtävä seurakunnassa olisi vain pastorien, lapsityöntekijöiden, nuorisotyöntekijöiden tai jotenkin tämän kaltaisten ihmisten tehtävä, vaan se koskettaa ihan meitä jokaista. Ja me saadaan olla tukemassa näitä perheitä. Lapsihan viettää eniten aikaa siellä perheen keskellä, niin siellä seurakunnassa me saadaan olla rukoilemassa näiden perheiden puolesta, mutta myöskin miettimässä, että millä muilla keinoin me voidaan olla heitä tukemassa. Ja tämä Vapis 316 ohjelma on yksi apuväline siihen, että silloin kun me järjestetään seurakunnassa erilaista toimintaa ja opetusta esimerkiksi, niin me voidaan miettiä, että miten se opetus voi jatkua myöskin siellä kodissa. Mutta myöskin jokainen seurakuntalaisena, niin me saadaan ihan siellä seurakunnan keskellä ottaa se oma paikka ja olla tukemassa näitä lapsia ja heidän vanhempiaan. Vapis 316 on määritellyt 6 erilaista oppimistavoitetta. Näiden oppimistavoitteiden tarkoitus on se, että me huomattaisiin siinä kasvatustehtävässä kaikki osa-alueet, joita lasten tulisi oppia. Me halutaan perustaa tämä opetus Jumalan sanalle, mutta kun me Jumalan kanssa rakentamaan, niin on myöskin tärkeää, että lapsista tulee tehtävänsä toteuttavia, että he ymmärtää, että se sanoma ei kosketa ainoastaan heitä, vaan myöskin heidän tehtävänsä on julistaa ja viedä sitä sanomaa eteenpäin. Mutta me halutaan myöskin, että näistä lapsista kasvaa sellaisia lähimmäisiä rakastavia, että he voi aidosti olla heidän rinnallansa. Ei ainoastaan niin, että on jotakin pakko tehdä, vaan se rakkaus voisi lähteä sieltä sydämestä. Mutta me halutaan myöskin kasvattaa näistä lapsista seurakuntaan sitoutuneita, niin että he voi siellä seurakunnan keskellä toimia. Ei vasta silloin aikuisena, vaan ihan jo lapsena ja niitä lahjoja, joita Jumala on heille antanut, niin he saavat myöskin olla aitona ihmisenä
siellä seurakunnan keskellä ja maailman keskellä ja käyttää niitä lahjojansa. Mutta ennen kaikkea se, mitä me halutaan, niin on se, että he saa rakastaa Jumalaa. Ja kaikki ne, mitä he tekevät, niin se saa tuoda kirkastusta ja kunniaa Jumalalle heidän omassa elämässänsä. Ja on tärkeää, että me ei oteta lapsellekin, kun jotain opetetaan, niin pelkästään yhtä osa-aluetta. Ajatella vaikka, että nämä nyt on sitä tehtävänsä toteuttavia pääasiat, he nyt oppii se, että he kertoo sitä evankeliumia eteenpäin. Tai ei me voida tehdä niin, että me otetaan sieltä pelkästään se, että he ovat sitoutuneet sinne seurakuntaan ja nyt käy vaan siellä seurakunnan keskellä. Vaan me ollaan nähty tärkeänä se, että nämä kaikki osa-alueet otetaan siihen mukaan. Ja ne ei ole pelkästään jotakin laatikoita laatikon vieressä, vaan ne on sellaisia asioita, jotka yhdessä muodostaa sen kokonaisuuden, mitä Jumala haluaa meille myöskin sanassaan antaa. Ja kun me ollaan näin määrätietoisesti kasvattamassa lapsia, niin me saadaan myöskin kokea, että tämä tuottaa tulosta. Koko ihmisen elämä on oppimista. Ja Vapis 3.16 kristillisessä kasvatusohjelmassa me myöskin ollaan huomioitu tämä. Ja me halutaan myöskin huomioida se, että se mitä 3-vuotias oppii ja millä tavalla hän oppii, niin se on aivan erilaista kuin se millä tavalla 10-vuotias oppii asioita. Sen lisäksi, että ihminen oppii eri ikäisenä eri tavalla asioita, niin ikäryhmien sisälläkin on monenlaisia tapoja, miten me voidaan opettaa lapsia ja nuoria. Yksi tapa on tietysti se perinteinen, että me vaan puhutaan asioista ja oletetaan, että ne kuulee ja ymmärtää sen. Se on itse asiassa aika heikko oppimisen tapa. Jos me haluttaisiin vaikka opettaa lapselle seurakunnan tärkeydestä, niin sen sijaan, että me vaan puhuttaisiin seurakunnasta, olisihan paljon tehokkaampi oppimisen keino se, että me otettaisiin lapsi ja järjestettäisiin yhdessä hänen kanssaan vaikka seurakunnan yhteinen Jumalan palvelus. Jos lapsella olisi oma palvelutehtävä, hän voisi kokea, että seurakunta on mun paikka, jossa mä saan palvella, jossa mä saan positiivista palautetta siitä, mitä mä teen, jossa on hyvä olla eri-ikäisten ihmisten kanssa. Ja tällä tavalla oppiminen toteutuisi. Ja kun me järjestetään toimintaa, niin meidän pitäisi aina miettiä sitä, että mitä lapsi tässä tilanteessa oppii, jota me ollaan järjestämässä. Koska oppiminen tapahtuu automaattisesti. Lapsi joka tapauksessa ja nuori oppii jotain asioita. Ja me tulisi pitää huolta siitä, että se oppii hyviä asioita ja positiivisia malleja. Eikä vaikka sitä, että häntä ei huomattu, jolloin hän oppii, että hän ei ehkä ole tärkeä. Ja kun me mietitään näitä erilaisia oppimisen tapoja, niin me voidaan niiden avulla järjestää toiminta niin, että oppiminen tapahtuu oikeisiin asioihin suuntautuen. Koti on yksi tärkeimmistä oppimisen paikoista. Siellä lapset seuraa vanhempien esimerkkiä. Ja Raamatussakin jo Mooseksen kirjassa puhutaan siitä, että se oppiminen myöskään siellä kodissa, niin se ei ole pelkästään sitä, että siellä puhutaan. Mutta se on hyvin tärkeä osa myöskin, että lapset saa kuulla niitä Jumalan tekoja ja ihmeitä, mitä vanhempien elämässä on tapahtunut. Mutta Raamattu kertoo myös siitä, että oppimisen pitäisi tapahtua ihan joka paikassa, missä tämä perhekin kulkee. Tai jos he ovat vaikka asettumassa syömään tai nukkumaan, niin että myöskin siellä Jumalan sana ja Jumalan läsnäolo voisi ilmentyä. Mutta tämän puheen lisäksi ja tekojen lisäksi Raamattu kertoo, että me voidaan käyttää myöskin muita keinoja. Siellä kerrotaan siitä, kuinka me voidaan kirjoittaa ylös niitä asioita, mitä Jumala on tehnyt ja erilaisia muistolauseita, mitä me voidaan nähdä. Mutta se voi myöskin näkyä erilaisia tavaroina ja muistomerkkeinä, mitkä muistuttaa Jumalan teoista. Mutta niistä ei saa tulla itse tarkoitus, vaan se, että lapset voi kokea ja nähdä siellä kodissa, että Jumala oikeasti on elävä ja Jumala oikeasti toimittaa, vaikuttaa meidänkin perheessä ja perheen keskellä. Vapis 3.16 on kehitelty myöskin joitain apuvälineitä. Yksi apuväline on tämä vuosikiertomalli. Sen tarkoituksena on auttaa seurakuntia siinä, että nämä oppimistavoitteet tulisi käytyä myöskin läpi siellä seurakunnassa ja opettaa niiden mukaisesti. Ja nämä oppimistavoitteet on jaettu tänne vuodelle niin, että jokaista aihetta käsitellään noin 5 viikon ajan siellä seurakunnassa.
Ja tämä on myöskin innostava lapsille ja nuorille siinä, että he oikeasti saa kuulla ja nähdä, että meillä on joku sellainen todellinen asia, mitä me nyt tässä käsitellään. Ja pienempien lasten kanssa voi esimerkiksi välijuhlissa jakaa todistuksia ja he saa nähdä, että nyt nämä asiat on opittu. Mutta myöskin perhe pitää huomioida. Seurakunta ja perhe voi tehdä yhteistyötä esimerkiksi sillä tavalla, että jos siellä on pyhäkoulu tai nuorten ilta, niin vanhemmille kerrotaan, että mitä aiheetta nyt käsitellään. Ja siellä perheen keskellä he voi kysellä, he voi jutella näistä samoista aiheista, tai siellä voidaan lähteä käytännössä toteuttamaan näitä asioita. Eli tämä on sellainen hyvin tiivis yhteistyö lapsen, seurakunnan ja tämän koko perheen kanssa. Kristillinen kasvatustyö on yhteinen juttu. Ja sen takia me ollaan avattu myöskin vapis.fi-sivuille yhteinen resurssipankki, jonne voi käydä kirjautumassa. Ja monesti tulee mietittyä sitä, että mistäkään sitä materiaalia oikein saa. Ja siellä resurssipankissa on näitä opetuksia, siellä on myöskin Vapis 316 vuosikiertomalli ja monia muita hyviä asioita. Sen lisäksi, että sieltä voi noutaa toisten tekemää materiaalia, niin myöskin voit syöttää sinne sitä omaa materiaalia, mitä olet työssäsi käyttänyt. Eli laitetaan kaikki yhteinen hyvä kiertämään ja ollaan auttamassa toinen toisiamme. Siinä se oli. Me ollaan ennenkin tehty seurakunnissa tosi hyvää lapsi- ja nuorisotyötä. Vapis 316 tarkoitus on olla auttamassa meitä suunnittelemassa tätä toimintaa ja ottaa mukaan siihen seurakunta sekä myöskin näiden lasten ja nuorten perheet. Ja me ollaan perheessä ennenkin kasvatettu lapsia ja nuoria ja opetettu niille mitään uskoa Jumalaa. Me tehdään ihan samoja juttuja jatkossa, mitä me ennenkin on tehty. Mutta vähän ehkä kohdennetaan niitä, tehdään niitä yhdessä, suunnitellaan niitä vähän paremmin ja pidetään huolta, että uusi sukupolvi nousee. Ja tää juttu ei ole vielä valmis. Tää juttu on vielä kesken ja me kutsutaan sut mukaan tähän prosessiin. Katsotaan mitä tulee yhdessä, kun Jumala saa meitä johtaa. Tuu mukaan!